No niin, saa nähdä miten kamera näkyy nyt tässä. Voi olla, että se kuvaa vaan meikäläisen käsi. Kato. Hyvä. Eikä ole edes kylmä. Yeah.
pistetään tää nyt vähän paremmasta. Tää on kyllä lunta. Ihmeellisesti. Tai siis nähdä tälle. Ei jaksa niinku puristaa tästä. Tahtuu. Mä kerran sit taas. Harhaus, sehän menee peure. Ja pampi juoksee siellä. Ja laittaa vauhtia, et saa hiiri. Näin lähtee kierrykiin. Toivottavasti näyttää kameran. Ihan loistaa. Thank you.
Ehkä pääsee. Järjestetään nyt tästä Kymijoki maisemaa. Ai itse tosta pääsi sinne tonne. Ja katsotaan, kierretään tuon toi paikka ekaa ja katsotaan nyt ehkä päästä. Tosta ehkä pääsee vierestä. Siinä on ihan jää täällä. Syytin pääsin näköjään. Ainakaan vielä. Täytyy olla kesää koettamaan.
No niin. Kuvataan nyt vielä pätkä. Akku meidän näyttää näköjään loppuun. 19% jäljellä. Ei tarvitse tämän koko lenkille. Sammutan kameran ja sen takia ei tästä tule hyvä pätkä.